25.7.2015 Laipanmaalla, Matti Laavulla, Verkkojärven Laavulla, viettämässä rakkaan kanssa viikonloppuun ja Oskupojan kanssa. Tultiin tänne noin 9:30 aikaan, kello on nyt 2 yöllä. Ja tässä me tosiaan ollaan yötä ja huomenna lähdetään kävelemään joku patikkareissu ja auton tuossa vierustalla ja Oskupoikon kanssa mukana. Ja tässä tosiaan nukkuu sen pari henkilöä ja mä nyt moraan ton V-mallin tuota pojaa. Teen siirrettävän sänkysysteemin. Sinä pystyy sen jälkeen nukkuu sen 3 ainakin helpostiin. Ja tossa nukkuu sen 2 helposti työn levitettävä malli. Tossa ylhäällä nukkuu 1 70-kiloinen, eikä tää on 5 niinku rekisteröity, mutta 6 pystyy helposti nukkuun tuo V-malli niinku muokkaa ja kaasulämmittimet löytyy ja jääkaapissa on ruokaa. Se lämpi, se viilenee tosiaan tuolla kaasulla ja vessa pitää moidota uudestaan. Se on joku apina rakentanut uudestaan jälkikäteen, se on aika törkeen näköinen. LED-valo on tonne vaihdettu ja tuossa on loisteputkivalo, se pitää vielä moidota LED-valoksi siihen. Ja aika pientä niin kuin näperitelyä, mutta että tommonen Trumatikin lämmitys on ja saa pyyhkiä koko aika hikeä päältä. Ja justiinsa löin sen tuohon, nyt se puhaltaa 1 pelkästään. On nyt sitten niin saatanan lämmin täällä näin. Mutta tämmöiset tunnemat täältä Laipanmaalta. Oskukikku toivottaa kaikille hyviä öitä. Se söi tuossa hetken sitten luuta, nyt se näköjään nukahti tuon luun kanssa.